12 minuuttia. Joo. Äijä nukkuu ohi. Veetu vähän aloitti. Jätkä yritti taktikoida, että mä ajan itteni loppuun, mutta ei se onnistu. Ei mulla ihan noin paljon uskalla antaa tasotusta. Mitä? Mulla on taas selkä väsynyt. Ei, se oli eka erä. Kolme ajetaan aina päivä. Mä luulin ensin, että sä yrität lähteä tossa, kun viimeinen läks, niin mun perään. Joo, mä nippasin jo heti tuolla. Mitä? Mä nippasin jo heti tuolla ekan kurvin. Kyllä se vaikuttaa, kun se loppuerästä aina niin kuin tuolla kisassakin, niin saata näet kaatuu herkästi verrattuna alkuerään. Ei enää jättää, kun on paljon virhettä kuin jää.